Namaste, ihanat joogit. Tänään teille on luvassa semmoinen lempeä joogatunti, jossa keskitytään niska, hartia, selän alueelle. Eli alue, joka kantaa aika paljon jännitystä, koska kas kumma ne velvollisuudet ja vaatimukset, kaikki mitä me itselleen aina asetetaan, niin ne kerääntyy tänne harteille. Siitä tulee sanonta, että me kannetaan tätä universumia harteilla, niin en tiedä, onko se oikeasti sanonta, mutta näin on kuullut. Niin lähdetään liikenteeseen. Te tarvitte pari blokkia mahdollisesti, eli tämmöistä juokapalikkaa tiiltä, niin navatkaa ne käyttöharjoitukseen ja aloitellaanhan. Ihan ensimmäinen asana, niin otetaan semmoinen mukava lapsen asento, mutta muokataan sitä vähän enemmän avaamaan sitä hartiaseutua, vedettämään ojentajia, lisäämään liikkuvuutta meidän olkaniveliin. Niin käytetään tässä meidän blokkeja. Eli voit asettaa blokit näin vähän niin kuin V-kirjain muodossa. Ja sitten kävellään kyynärvarret sinne blokeille. Ja lasketaan pää rennosti alas. Ja jos tämä tuntuu aivan liian haastavalta ja epämukavalta blokkien kanssa, niin blokittaa veksi kyynärpäät sinne matolle. Kämmenet voi tuoda sinne joko niskan taakse tai jättää tänne eteen. Eli taas mikä toimii paremmin, vaikka vähän vaikka kävellyttää niitä kyynärpäitä eteenpäin. Otetaan tässä semmoinen pikkuhetki. Annetaan jännitysten lähteä sieltä sulamaan. Vapautetaan kaikki se vastuu ja velvollisuudet sieltä harteilta. Päästetään irti. Hyvä. Ja sitten rauhallisesti lähde nousemaan sieltä ylöspäin. Voit blokit tuoda sinne sivulle. Hienosti. Ja täältä siirrytään konttausasentoon. Otetaan muutama lehmäkissa tässä. Uloshengityksellä pyöristät selää, paina kämmenet lattiaan, katseet tuot napaa ja sitten sisähengityksellä taas selkä notkeeksi, katse nousee. Ja ulos, pyöristä selkä. Ja sisähengityksellä notkista. Ja vielä ulos. Ja sisähengitys. Hienosti. Sitten istu sinne kantapäille, tai jos kantapäillä istuminen tuntuu pahalta, niin laita vaikka blokkilantiolle tai ristiistuntaan. Otetaan sisähengityksellä kädet sivukautta ylös, kurotat ylös. Ja uloshengityksellä tuo kyynärpäät sivulle. Ja sisähengityksellä pyöristä selkä, tuo kyynärvarret yhteen. Sisähengityksellä taas avataan rintakehä. Ja ulos ja yhteen. Hyvä sisähengityksen. Viimeinen kerta avaus. Ja sitten tuodaan kyynärpäät yhteen. Pidetään selkä yhdessä. Tuo oikea kyynärvarsi vasemman alta.
ristiranteet. Hyvä, vedä kyynärvarsia hieman eteenpäin, laske hartiat alas. Ulos hengityksen, pyöristä selkää. Sisähengityksen, nosta kyynärpäät ylös kohti kattoa. Vielä kerran ulos hengityksellä, kyynärpäät alas rintaa. Hyvä, sisähengityksellä avaa kädet. Ja tuo oikea käsi tänne vasemmalle puolelle, päätä vasen käsi selää taakse. Hienosti vähän venyttelet niskaa. Me kääntää vielä päätä vähän alas kohti oikeaa kainaloa. Hyvä. Vapauta. Ja taas tuodaan kädet sivuun kautta ylös. Tehdään toinen puoli. Hyvä. Tuo kädet sivulle ja sitten tuodaan kyynärpäitä yhteen. Vasen kyynärpä oikealta. Ristit ranteet tai nappaa vaihtoehtoisesti kiinni peukalosta. Tämäkin vaihtoehto. Kädet vaikka sieltä harteille. Ulos hengityksellä selkä pyöristyy. Sisähengityksen kyynärpäät nousee. Ulos ja alas. Sisähengityksen kaktuskädet. Ja sitten sieltä päätä vasemmalle oikea kyynärvarsi niskan taakse. Toivottavasti nilkat vielä jaksaa tämän pienen sekunnin. Käännä päätä alaspäin. Mä uskon ja toivon, että tämä on kaikille iso helpotus. Eli tuommoista kireätä hartiaa hoitaessa. Hyvä, vapauta ja sitten pyöräytä vielä muutaman kerran rennoksi ne hartiat sieltä. Tuodaan kädet alas lattian. Jos tarvitsee, niin voit vähän taputella jalkoja, jos tuntuu epämukavalta istua siellä kantapäillä. Otetaan seuraava sisähengitys, tuo oikea käsi ylös. Ulos hengityksiä, tuodaan oikea käsi rinnan alta. Lattiaa pitkin, vasemmalle. Hyvä. Ja sitten vasen käsi nousee. Nosta vasen käsi ylös. Ja tuo vasen käsi, vasen kyynärvarsi alaselälle. Jos tämä jostain syystä tuntuu pahalta, niin jätä se vasen käsi lattialle. Hyvä. Käsi taas ylös. Alas lattian. Sisähengityksen oikea käsi ylös. Ulos hengitys, käsi alas lattia. Tehdään toinen puoli. Sisähengityksen vasen käsi nousee. Ulos vasen käsi rinnalta. Liukuu alas oikealle. Nosta oikea käsi kohti kattoa. Ja sieltä tuo oikea käsi alaselälle. Tämä on yksi mun lemppareista. Tämä on ihana. Hyvä. Oikea käsi ylös. Lattiaan. Sisähengitys, vasen käsi nousee. Ulos, vasen käsi alas. Oikein hyvä. Kävellään vielä tästä käsiä eteenpäin. Otetaan lyhyt sulava sydän, eli koiranpentoasentonakin tunnettu asento. Kädet kohti matokulmia, annat otsan tulla alas. Hartia avautuu, rintakehä avautuu. Pienet rintalihakset venyy siellä kainaloiden vieressä, ojentaja mahdollisesti.
paina kämmeniä lattiaan ja lähdet sieltä rullaamaan itseäsi eteenpäin. Ja laskeudut alas vatsalle. Hyvä. Täällä vatsalla otetaan pieni sfinksin asento. Kyynärvarret siellä tukemassa. Hyvä. Jännitä nyt pakaroita. Vedä vatsaa sisään tukemaan selkää. Etureidet painetaan lattiaan. Ja kuvittelen vielä kyynärvarsista semmoinen pieni veto niin kuin tuonne kohti lantiota. Tänne niin kuin taaksepäin. Hengitellään muutama kerta. Hyvä. Ja sitten kun lähdetään täältä laskeutumaan, niin rintakehä alas, tuo oikea käsi sivulle. Ja lähde pyöräyttämään oikealle kyljelle. Astu sieltä se vasen jalka yli. Joko jalkapohja maahan. Voit myös tässä tuoda se vasemman käden alaselle, jos tykkää. Mutta ei ole pakko. Myöskään ei ole pakko tuoda sitä oikeaa vasenta jalkapohjaa lattiaan, vaan sä voit vaikka pitää polve koukussa ja päällekkäin. Kunhan sä saat avauksen sinne oikealle puolelle rintakehään, pieniin rintalihaksiin. Hyvä. Lähdetään rullaamaan takaisin keskelle. Vaihdetaan puolta. Vasen käsi sivulle. Siinä. Niin. Ja sieltä sitten pyörätät itsesi ympäri. Joko se vasen jalka suorana tai voi tuoda sen myös koukkuun. Oikea käsi joko tukee tämän rinnan edessä tai lasket oikea käden alaselälle. Nyt huomio vielä unohtui sanoa toisella puolella. Vasen kämmen on alaspäin. Eli se käsi, mitä me venytellään sillä puolella, niin kämmen osoittaa kohti lattiaa, ei ylös kohti kattoa. Tässä voi myös käyttää blokkia pään alla. Mä useasti suosittelen aina pitkissä asennoissa, että jos pää roikkuu hirveästi, niin blokki vaan päälle, niin siellä on mukavampi olla. Hyvä. Lähdetään palaamaan takaisin vatsalle. Hienosti. Täällä seuraavaksi jää siihen vasemmalle kyljelle. Nyt astu oikea jalka vasemman eteen polvien ylöspäin. Koita nousta jopa täältä ehkä käden varaan. Saadaan kylkeen venytys. Mikki lähti karkailemaan. Tyypillistä. Hyvä. Ja anna sen kyljen oikein veny. Eli sä voit antaa kyljen oikein romahtaa vähän alaspäin. Tällainen erikoinen asento. Tämä voisi olla silleen, että tässä vaikka kattelee jotain telkkaria tai rannalla aaltoja. Mutta tässä ollaan ihan pieni hetki. Ja sitten tähän kylkivenetyksen päälle otetaan vielä selän kierto. Tällä kertaa astut sen oikean jalan taakse. Tuo vasenta polvea hieman eteenpäin, päästä oikea polvi alas ja lähdet kiertämään täältä. Laskeudut ensin kyynärvarsien varaan. Ja sitten jos haluat, niin vaikka ihan alas asti, tässäkin voi käyttää blokkia otsan alla, jos tahtoo. Ihan hetki, voi kääntää jopa päätä vähän tuonne vasemmalle.
Hyvä. Ja lähdetään nousemaan. Hienosti. Vaihdetaan puolta. Eli sä voit joko tässä matolla vaan siirtyä toiselle puolelle. Tai vaan kääntää kylkeä. Eli oikea puoli nyt venymässä. Sä voit taas nousta täältä vähän sen kädenvaraan. Ja annat sen kyljen venyä. Toivottavasti tulee mahdollisimman paljon semmoiselle kaarelle. Tärkeä selkärangalle just saada semmoista niinku sivutaivutusta. Tekee oikein hyvää ja saa myös kyljet venytykseen, kylkivatsalihakset ja kylkivälilihakset. Tässä vaan nautiskellaan. Avataan kehoa jännityksestä, kireyksistä. On niin paljon helpompi olla myöhemmin, uskokaa vaan. Tässä niin kuin aikaisemmin sanoinkin, että se pieni hetki joogaa, että se ei vie meiltä mitenkään aikaa pois, vaan se huomattavasti antaa sitä aikaa ja vapautta. Hyvä. Näillä puheilla vaihdetaan asentoa. Eli astut vasemman jalan taakse, oikea polvi koukkuu, voi päästä vasemman polven alas. Mä yleensä tykkään tuommoista suorissa linjauksissa polvilinjaa kantapää kanssa. Sitten mä lähden kiertämään tästä sitten rintakehä alaspäin. Ja taas voit hitaasti laskeutua ihan alas asti. Pikku hetki tässä. Hyvä. Nyt tulemaan takaisin ylös, perätä jalat taakse ja otetaan täältä lapsen asento tänne loppuhuipennukseksi. Työnnetään lantiota taaksepäin. Otsa alas ja jätä kädet eteen. Vaikka vähän jopa kurottaa niitä käsiä vielä eteenpäin. Hyvä. Ja lähdet tulemaan takaisin ylös. Täältä sitten tuodaan polvet yhteen. Istut kantapäille. Hyvä. Viimeisenä harjoituksena sisähengityksellä kädet ylös. Ja ulos hengityksellä kädet lähtee takaa kautta. Tuodaan kämmenet yhteen. Eli jos tämä ei onnistu, kämmenet yhdessä, niin voit vaikka napata kiinni sieltä kyynärvarsista tai ranteista. Hyvä. Tunne, miten solisluut lähtee vetämään erilleen. Tästä hartioita rennaksi. Hengitä syvää. Hyvä. Vapauta kädet ja taas pyöräytä vähän hartioita taakse. Hienosti. Nyt käydään mukavaa ristiistuntaa. Koska tämä on tämmöinen lyhyt tunti, niin ei
välttämättä tarvitse lopettaa loppurentoutuksella selinmakuun, tai voisi ihan lopettaa vaikka istumalla ristiistunnassa. Valinta on sun, voi käydä myös selinmakulle. Mä aion lopettaa tämän ristiistunnassa ja ihan hetkeksi tuodaan kädet sinne polville. Selkä on suorana, me suljetaan silmät ja ihan hengitellään tässä hetki. Tämä loppuasento on kuin semmoinen kaunis kirsikka kakun päällä. Tässä kulminoituu sitten kaikki se meidän harjoituksen taika. Päästä kasvot rennoiksi ja kuvittele kasvoille semmoinen oikein tyytyväinen ilme, rauhallinen ilme, kiitollinen ilme, kun sai otettua aikaa vähän omalle itselleen ja hoidettu kehoa. Anna hengityksen kulkea nenän kautta sisään ja ulos. Hartiat rennoksi. Kuvittele, että siellä harteilla on vaikka jonkun kädet ja ne painaa hellästi hartioita alas. Tämän lempeä pieni painovoiman veto. Tuodaan sitten kädet yhteen, hierotaan vähän kämmeniä. Tuodaan lämpöiset kädet suljettua ja silmien eteen. Avataan silmät ja tuodaan kädet yhteen sydämelle. Namaste ja iso kiitos teille kaikille. Tällaisella pikkutunnilla me tällä kertaa lähdettiin avaamaan jumeja ja kiitollisuutta taas teille, kun olitte tässä mun joogamatkassa ja meidän joogamatkassa. Tämä on taas mahdollisuus lahjoittaa, jos haluaa tukea Dia-joogan toimintaa, niin joku pieni kolehti tonne MobilePaylla tai tilisiirrolla ihan miten vaan. Meillä on edelleenkin näitä rajoituksia aikoja. Aikaa järkkyy, niin kaikki tuki on tervetullut, mutta muistakaa aina tärkeintä on se, että te astutte siihen joogamatolle ja otatte sitä omaa aikaa. Ja se on mulle tosi iso juttu, että ihan tansatkin käy tai joku kiva kommentti. Ihanaa päivänjatkoa teille. Nähdään taas. Moikka!